Tervetuloa Kouvolaan! Ollaan täällä Kouvolan jäähallin vieressä, joka näkyy tuolla. Ja valitettavasti se ei näy, koska on niin pimeää, mutta mulla on teille paljon mielenkiintoisempaa nähtävää. Tervetuloa mukaan! Mä oon Miiro Korhonen Vappu Gospel-tiimistä ja mä näytän teille meidän toimiston. Eiköhän mennä sisälle. Tervetuloa keittiöön. Täällä on nimittäin sellainen aina tunnelma ja tuoksu, että ai että. Täällä meillä on mukei. Meillä löytyy aina melkeinpä glögi. Joulun alla pitää aina olla. Mut jääkaappi. Mitä meiltä aina löytyy jääkaapista? Kohta otatte siitä selvää. Vai haluatteko te nähdä jääkaapin? Kaikkien haluaa nähdä jääkaapin. Tässä tulee. Eihän täältä löydäkään muuta kuin kokista. Me kato eletään kokiksella. Seuraavaksi huoneeseen, missä Magic happens. Täällä huoneessa on iPadit, MacBookit, tietokoneet, ahkerat työmiehet ja naiset. Ja täältä muun muassa löytyy julistetta ja MN:stä tuttu pöytä. Seuraavaksi mennään stormaushuoneeseen. Tää on meidän stormaushuone. Täältä löytyy frendei. Sitten täältä löytyy muun muassa puheenjohtaja. Sitten tulee kova stormaus. Tää on niin kova stormaus, että meidän pitää kannattaa lähteä tekemään. Seuraava huone on puhelinneuvotteluhuone. Täällä jengi nimittäin puhuu ja puhuu. Pelkkään puhelimia. Tää puhutaan business-puhelin, tosi tärkeä puhelin bändien kanssa, kaikkien niinku managerien kanssa. Meidän kannattaa lähteä tästä, koska meidän kannattaa puhua tosi hiljaa, koska ne haluaa vetää näitä bisneksiä meille. Give a little love and my book is cool. Tell the person on the left that you love them, and the person on the right that you need them. Ditto. Tänne pistetään kaikki häpeämään. Ditto. Grab the person on the left and just hug them, and the person on the right keep tight. Ditto. Ditto. Seuraavaksi siirrymme yksityisasiointiin huoneeseen. Tervetuloa. No, never know, no, maybe. Kick back, throw them out like lazy. I love your neighbor, that's the golden rule. And if you live like that, it comes back to you, so give it out. It's the greatest, inspired by the... Tässä meillä olisi hätäuloskäynti, mutta meillä ei ole nyt hätä, niin me lähdetään sinne. I'm going old. Tässä oli Vappu Gospel-toimisto. Kiitos seurasta. Voitte poistua. Little love in... Voitte mennä minne meettekin. Me jatketaan duunia. Nähdään vappuna. Moro! Tell the person on the left that you love them, and the person on the right that you need them. Ditto. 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 Grab the person on the left and just hug them, and the person on the right keep tight. Ditto. Eiköhän mennä sisälle. Täällä. Mennään seuraavaan huoneeseen. Seuraavaksi synkkääkin synkimpi häpeänurkka. Uudestaan. Ei, et sä nyt voi... Noniin. Sulla kamera. Et kai sä nyt silleen, että jos sä huomaat sen, niin et kai sä nyt mene silleen tälleen. No mut mä olin siinä ovella. Siis mä kun olin menossa, siis kato, tässä oli se juttu. Mut hei, tää esittelyvideo oli tässä.